ollaan puhuttu ulkopolitiikkaa Porissa. Te olitte molemmat urheita ja osallistuitte Venäjä-paneeliin. Onko teillä vahvoja ulkopoliittisia mielipiteitä alun perin? Kyllä. Joo, kyllä semmosia, että täytyy välillä pitää piilossa, että pystyy kävelemään sitten tuolla kaduilla. No, onko teillä ollut tavallaan paikkaa, mistä pääsette avautumaan teidän ulkopoliittisista mielipiteistä ennen kuin tämä tuotiin baariin? No ehkä tuossa lähipiirissä, mutta ei näin julkisessa mielessä kylläkään. No, kyllä sitä varmaan joskus baarissakin on puhuttu, mutta ei yleensä tuntemattomien kanssa, että ihan kaveriporukalla. Miten, Ilkka, sun mielestä pojat pärjäs sun kanssa paneelissa? No ei, riippumatta minusta, niin pärjäsivät hyvin. Selvästi niin kuin kavereita, jotka ovat funtsineet näitä asioita, että ei ollut mikä tahansa mielipide sinänsä, vaan harkittu käsitys siitä, että missä mennään. Jos me järjestetään uudestaan, hei me puhutaan ulkopolitiikkaa Porissa, niin tuutteko ja raahaatteko kaverit mukana? Kyllä, ehdottomasti. Totta kai. Tuohon ei ollut kauhean paljon eri vaihtoehtoja, mitä ne voi vastata, kun mä tolleen. Pelottiko sua tulla Poriin puhumaan ulkopolitiikkaa? Aivan hillittömästi, että rimakauhu oli ihan karmea, että Pori kun se on niin kaukana Turusta, niin se oli ihan valtava barrieri ylitettäväksi. Toisin sanoen hiton mukava tulla tänne, paitsi viime kesän tuntoja Pori Jatselta ajatellen, niin myöskin ensi kesään valmistautuen. Hyvä. Kiitoksia.